tarvitaan vuoden lähtöpolun taakse. Miten on kyllä Suomilla on järjestetty. Mä vähän yritän runtata papereista ja säännöistä. Sitten tuo A-luokka, joka on niin vanhat moottoripyörät, se on sitten 1968 valmistettu taas sitä vanhempia kisalaitteita. Elikkä siinä tulee silloin semmoinen 40 vuotta ikää näille vanhemmille moottoripyörille. Ja sitten tuo toinen luokka, B-luokka, siinä on sitten ikäisyyttä 1969-74 siitä välillä vuosimalliltaan. Elikkä veteraanipyöriä on kyseessä. Veteraanipyörät kyseessä. Januarilla 8 Jukka Penttilä ajaa ensimmäinen ja voitti viime vuonna tuon B-luokan mestaruuden. Ja aika vahvasti hän on ollut siinä kärkikappauksessa useamman vuoden. Numero 8, Jukka Penttilä, Hyvinkään moottoripyörä. Ja sitten taas tuo vanhempien pyörien luokan Aalto Viitanen voitti viime vuonna numero 30 kilpailunumeroita. Tässä on ottanut todella edustaa ja ajatukisella ja tuo merkkisellä moottoripyörä. No niin, enää startti, eli tämä Sottiloveissaanien Tokko Lyynästä ja otteletaan. Aika monet tekijä myös toiminta sen tekemisestä. Kyllä hyvin ymmärrätte, niin tämän ikäluokkien laitteessa tuo jälkeen semmoista merkittävä paljon lyhyä tuo takapainta. Matkalaskuljettajalla on näyttää olevan ongelmia, niin että hän on päässyt huomita liikkeelle. Eli sammatti siihen ja toivottavasti hän kuitenkin saa laitteet kuntoon ja pääsee vetämään muutaman kisakierroksen. Kuitenkin ei hän ottaa kumparat pois. Siinä on jotain isompaa ongelmaa nyt. Kurjerintoja. Orimattilan toiveen ja Helsingin työllään pari. On kyllä hallinnut toista vuonna oli muistaakseni Arto Malttila kuullut suurista taloudella.
Ja katsotaan kuka se startin ottaa, olisiko se Ari Korvonen. Kuopion moottorikelon Ohdenpuolissa ajoi kyllä niin vauhdikkaasti harjoitusajoista, eikä yhtään ei opettele tähän ottiin piikkipaikan todella selkeästi. Kakkosella Pasi Haapea, myöskin Kuopiosta ja myöskin Hondalla. Se on se kärkikaksikko, joka nyt pahtaa tuonne ylämäkeen ensimmäisenä. Ja Mikko Haapto. Viime vuoden Pekkari on siinä kolmantena kannussa. No okei, erä alkoi vauhdikkaasti ja tästä on hyvä mennä eteenpäin. Tässä E-kilpailuokassa tuo pyörähomma on pikkusen vapaampaa. Sillä on haluttu löytää noita vanhempia crossipyöriä myöskin tähän klassikkiin mukaan ja sen säännöt on pikkusen väljemmät kuin esimerkiksi näissä muissa. No niin, ei kai sillä joku suusuvarna olla. Siihen pitäisi laittaa tukipyörä, niin eiköhän se sitten tuo Erkki Salon KTM:kin laulassa vähän samaan tyyliin kuin tuolla sivuvaunukrossen puolella. Ja Kuopion pojat vettää korkeata ja kovaa ja heidän antaa vastusta sitten numerolla 6 Mikko Aahto Pohjanseudun moottorikerrosta. Eikä se kärki, kun nyt näyttää pikkusen tekevän rakoa muuhun ryhmään, mutta kovaa tullaan takaa myöskin. Ja erähän on vasta alussa. Kuopion puolella on tuo sana halussa, niin on niillä kyllä sitä vauhtikin näköjään hallussa.